Hold him up. Pois. Ota nyt muuhunkin. Nyt pois. Joo, tuu Okay. Hallelujah. Okay. Joo, tää oli tuo. Oh, onks se siin jo? Okei. Okay. Mä melkein ammuin sua. Aina meni siit niin nopeavasti, et... Tota toi. Loukkasiks? Niinku oikeesti. En oo yhtään varma, mä olin vaikka selkäsattu. Peli seis! Mä vedän sut nyt ylös täältä ensin. Jos sä haluat, mä vedän sut ylös. Tehdään näin, kun meidän kerran on tämmönen. Au! Saatana! Sä menit siitä niin nopeasti, että mä kerkisin ampua pari kertaa. Joo, se on.